Alkaaks pätkiä? Mennäänkö me vielä? Kato miten isoja kaloja kattavaa mennään tänne toiseen. Onks tää kalapuoli vissiin tää? Kato miten isoja kaloja tuolla. Niin on. Ne on aika punkaloita. Kato tässä! Siinä on iso. Onks se toi liakka? Krista! Se on aikamoinen punkala. Menkää tässä. Oota mä otan tuolta. Noniin. No vittu mikä Mennään. haju. Me ajattelin, mistä me syödään noita, kun ne on paikkoja. Tää on vissiin hedelmäpuoli. Onks ne niinku mandariineja? Oh, nää mitkä on vihreät. No paikalliset, mistä on? Ei oo, ei oo. Tää täältä. Kato miten Viemäri. viemäröinti toimii näin hienosti. Käveläänkö tätä syrjää pitkin? Hello. Good morning. Tätä kärpästen määrää on vaikea kuvata, mikä täällä on. Niitä riittää. Niin tosta sisällä on kato samanlaiset Onks tää paikallinen karkki? On. Morning. Tämä. Haluatteko te lihakauppaan? Mennäänkö lihakauppaan? Ei. Toi haju oli jotain niin